armoa ja rauhaa teille kaikille. Terveisiä sieltä Kiponniemestä. Siellä oli sellaisia vanhempia ihmisiä, jotka on joskus asunut täällä Kankaan päässä ja he lähettivät tänne terveisiä. Tämän päivän sana, minkä Herra on laskenut mun sydämelle, löytyy täältä Matteus 16 ja 18. Ja minä sanon sinulle, sinä olet Pietari, ja tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani, eivätkä Tuonelan portit sitä voita. Toinen kohta löytyy toisesta korintolaiskirjeestä, luvusta 2. Ja sieltä jakeesta 10 ja 11 luen tuosta kymppijakeen puolesta välistä lähtien. Jos minulla on ollut jotakin anteeksi annettavaa, sen olen antanut anteeksi teidän tähtenne Kristuksen kasvojen edessä, ettei saatana pääsisi meistä voitolle, eiväthän hänen aikeensa ole meille tuntemattomia. Kun me luemme Raamattua, niin me saamme selkeästi tiedon siitä, että millaisessa sodassa ja millaisessa taistelussa me olemme. Lohduttavaa kaiken taistelun keskellä on tietää se, että meille on annettu taivaasta sellainen perusta, joka kestää. Perusta, josta Jeesus itse sanoo, että Tuonelan portit eivät sitä voita. Paavali kirjoitti korinttilaisille sen, mitä äsken luin, ja siellä selkeästi sanottiin, että ei saatanan juonet ja aikeet ollut niillekään seurakuntalaisille siinä ajassa mitenkään tuntemattomia, eivätkä ne varmasti ole tuntemattomia tälle maailmalle ja meille seurakuntalaisillekaan ja uskoville. Eivät varmasti kenellekään, kun me maailmaa katselemme, niin kyllä moni sanoo, että tietää mitä pahuus on. Se vaan, että maailmassa ei ole niin paljon niitä ihmisiä, jotka voisivat sanoa, että täällä on hyväkin. Ihmisten on helpompi uskoa pahaan kuin hyvään. Ja se on siellä Golgatalla. Kun siitä Golgatan portista saa sisälle tulla, sille Golgatan perustalle, niin se on se, mikä kestää. Se on paikka, jossa näkee tulevaisuuden ja toivon. On Tuonelan portit, mutta kuten äsken puhuin Golgatasta, niin on toisenlainenkin portti. Psalmissa 100 ja sieltä jakeesta 4 sanotaan näin. Tulkaa hänen portteihinsa kiittäen, hänen esipihoihinsa ylistäen. Kiittäkää häntä, ylistäkää hänen nimeään. Sillä Herra on hyvä, hänen armonsa pysyy ikuisesti ja hänen uskollisuutensa polvesta polveen. Tässä jo vanhan liiton aikana puhutaan sellaisesta perustasta, joka kestää polvesta polveen. Portti oli sellainen paikka, jossa neuvoteltiin. Sen ajan ihmiset, joillekka puhuttiin porteista, jo siellä vanhan liiton aikana, mutta myös Jeesuksen aikana, niin heillä oli tiedossa, että oli kaupunki, missä oli kaupungin muurit, ja siellä oli portit, mistä käytiin sisälle kaupunkiin. Ja se portti oli sellaista aluetta, missä käytiin neuvotteluja. Siellä suunniteltiin ja mietittiin asioita ja käytiin käräjiä. Mutta sitten siellä myös sovittiin ja lyötiin lukkoon suunnitelmia, että näin tehdään. Ja tässä kun Jeesus sanoo Pietarille nämä sanat, että tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani, eivätkä Tuonelan portit sitä voita, niin selkeästi varmasti Pietarillekin avautuu se ajatus, että on Tuonelan portit, missä myös saatana ja demonit käy läpi ajatuksiansa ja suunnitelmiansa. Että mitä me nyt tehdään, että me saataisiin
saataisiin nuo Jeesuksen omat niin jotenkin pois siitä uskosta, tai mitä me voitaisiin tehdä, että herätyksessä oleva ihminen ei tulisi uskoon. Mutta miten vahva lupaus on se, kun itse ihmisen Jumalan poika Jeesus Kristus sanoo Pietarille, että Tuonelan portit ei tätä voita. Ja se ei ollut Pietarin oma perustus. Me tiedämme, kuinka Pietarille kävi, kuinka monesti hänen oma perusta, kaikki se oma kallio, mitä Pietarissa tuossa tuommoisessa mahtavassa miehessä oli, niin kaikki luhistui. Kaikki luhistui viimeistään siihen hetkeen, kun Jeesuksen sana toteutui siellä, kun Jeesusta vietiin ristille tai vangittiin. Ja siellä, kun Pietarilta kysyttiin, että hei, sinähän olet se opetuslapsi, joka on myös tämän Jeesuksen joukko, eli Pietari kolmesti kieltää Jeesuksen, ei, se en ollut minä. Ja siellä, kun Jeesuksen armahtava katse kohtaa Pietarin ja Pietari tajuaa, tämä sana kävi minun kohdallani nyt toteen, niin kaikki inhimilliset perustat tippuu Pietarilta siinä hetkessä. Mutta mikään ei ollut vielä menetetty. Kun Jeesus kuoli ja ylös nousi, hän esittää 3 kertaa Pietarille sanat, rakastatko sinä minua? Varmasti niissä hetkissä Pietari koki, että hän on pieni ja syntisin ihminen maan päällä. Hänestä ei ole mitään, että hänen varansa ei niin kuin voi mitään perustaa. Mutta muistakaa, että Jumala ei koskaan perusta mitään ihmisen varaan, vaan hän perustaa itsensä varaan. Ja Pietari sai jotain sellaista kokea Jeesuksen ristin ja Golgatan työn kautta. Hän sai elämänsä perustan, joka kestää mitä tahansa. Tällaiselle perustalle on jokainen hengestä syntynyt, jokainen seurakunta, jonka Jeesus on perustanut, jonka kulmakivi hän on. Jokainen seurakunta on tällaiselle perustalle perustettu. Saatanan juonet ei ole meille tuntemattomia. Ne kohdistuu meihin yksilötasolla ja ne kohdistuu meihin seurakuntatasolla. Mutta kaikki tarkoitus on se, että kun me olemme niissä myrskyissä ja ravisteluissa, mitä Herra sallii, niin siellä meidän oma perustus, se romahtaa. Se romahtaa moneen kertaan. Mutta muistetaan aina, me ei olla oman perustuksen varassa. Me ei olla minkään ihmistekosen, ei oman hyvyytemme tai minkään taidon tai lahjankaan varassa, vaan yksinomaan Jeesuksen Kristuksen sovitustyön varassa. Ja se kestää. Antonina muistutti mua viestillä siitä, että nyt siellä Israelissa on päättymässä tällainen rukouksen ja paaston aika, jolloin murehditaan ja itketään ja tehdään niin kuin semmoinen katumusta. Ja siellä on alkamassa lehtimajan juhlat, joka on sitten taas semmoinen ilon juhla. Meilläkin on syytä iloita. Psalmista 100 on tehty se laulukin, että tulkaa hänen porteillensa kaikki. Ylistystä vei sateen tai jotain sellaista. Ja kiitoksiin. Ja se kuuluu meille jokaiselle. Me saadaan tulla ylistyksin ja kiitollisin mieliin, koska se sota on jo meidän puolestamme voitettu ja voittaja on Jeesus Kristus. Ja hän on meidän Herramme ja sen tähden meillä on syytä iloita. Jeesus itse sanoi siellä Johannes 10. Luetaan ihan tuosta alusta asti, Johannes 10. Totisesti, totisesti, minä sanon teille, se joka ei mene ovesta lammastarhaan, vaan nousee sinne muualta, on varas ja rosvo. Mutta joka menee ovesta sisälle, on lampaiden paimen. Hänelle portin vartija avaa oven, ja lampaat kuulevat hänen äänensä. Hän kutsuu omia lampaitaan nimeltä ja vie ne ulos.
Laskettuaan ulos kaikki omat lampaansa, hän kulkee niiden edellä. Lampaat seuraavat häntä, sillä ne tuntevat hänen äänensä, mutta vierasta ne eivät seuraa, vaan pakenevat häntä, koska ne eivät tunne vieraiden ääntä. Jeesus kertoi heille tämän vertauksen, mutta he eivät ymmärtäneet, mitä hänen puheensa tarkoitti. Siksi Jeesus sanoi vielä, totisesti, totisesti, minä sanon teille, minä olen lampaiden ovi tai portti. Minä olen ovi tai portti, ja kuka ikinä tulee sisälle minun kauttani, hän pelastuu. Hän käy sisälle ja ulos ja löytää laitumeen. Jeesus itse puhuu siitä, että hän on tuo portti. Ja joka saa tulla tuosta Jeesus-portista sisälle. Sellainen sielu, joka ottaa Jeesuksen Kristuksen vastaan henkilökohtaisena vapahtajana, niin saa syntyä uudesti Jumalan lapseksi. Ja hän saa käydä tuosta Golgatan portista sisälle, josta alkaa se uudistunut elämä, joka on sitä elämää, mitä Herra voi siunata. Kun Jussi täällä puhui maallisistakin siunauksista, että Jumala auttaa niissäkin ja pitää meidän perustarpeista huolen. Mutta kuinka ihanaa on se, että sen jälkeen kun saadaan siitä portista käydä sisälle uskovaisen ihmisen elämään, niin hän antaa meille taivaallisia siunauksia. Ja mitä enemmän me elämme hänessä ja hänen johdatuksensa mukaan, niin me saamme olla sisäisesti niin ravittuja, että meiltä ei mitään puutu. Me saadaan olla vapaita, niitä Herran laitumen lampaita, jotka eivät ole sirottuja kahleisiin, vaan saa olla vapaata ja saa syödä sitä antia, mitä Herra antaa. Miten hän vie sinne vihreille niitille ja virvottavien vetten tykö? Jussi puhui siitä, että kuinka ne oli ne kolme miestä siellä Pätsissä ja Nebukadnessar näki siellä sen neljännen henkilön, joka oli Jeesus. Olen jonkun verran miettinyt viime aikoina sitä kohtaa, että silloin kun me ollaan sellaisessa pätsissä, että me tiedetään, että meidät laitetaan niin ahtaalle, niin kuin sanakin sanoo, että älkää oudoksuko sitä hellettä, missä te olette, niin me ollaan välillä sellaisissa kovissa puristuksissa ja me ollaan itsestämme niin ahtaalla. Ja siinä hetkissä me ei aina tunneta sitä, että Jeesus on meidän kanssa. Mutta kun meitä katsellaan meidän vaellusta sieltä ulkoa päin, niin kuin Nebukadnessar, niin ne, joiden silmät Herra tuolta haluaa avata, niin he näkevät meissä jotain sellaista, mitä me ei välttämättä nähdä itse. He näkevät, että meillä on Jeesus meidän elämässä ja se usko. Ja ne miettii, että kuinka toi ja toi, kuinka ne jaksaa ja kuinka ne vaan kestää niin kuin ne kaikki paineet. Meille ei ole uskovina annettu mitään helppoa tietä. Munkin oma elämäni on ollut erilaista kärsimystä alusta asti, tähän päivään asti. Ja monta kertaa mä oon kitissyt ja valittanut ja Jumalaltakin sanon, että miksi mun elämä on tällaista. Että kun mä ajattelin, että mulla olisi ollut helpommankin vuodet sitten jossain vaiheessa, mä saisin vaan olla. Mutta Herra ei koostanut mulle millään muulla tavalla muuta kuin sanomalla, että hänen armossansa on mulle kylliksi. Että kun mä vaikeuksien keskellä omalla itkumuurillani, niin kuin Jussi tuossa puhui itkumuurista ja laulettiinkin, niin omalla itkumuurillani, kun mä sain kohdata Herran, niin mähän tulin todella sieltä vaikeuksien keskeltä. Mutta mä sain elämääni jotain sellaista, joka kantaa tänä päivänäkin. Jotain sellaista, mikä ei ole vaan tässä ajassa, vaan se on ikuista. Ja kun täältä ajasta lähden hetki tulee, niin minä tiedän, minne minä olen menossa. Ja sen iankaikkisuuden rinnalla tämä lyhyt elämä ja pienet lyhyet vaikeudet täällä, vaikka ne tuntuisi välillä niin kamalan pahalta, niin ne ei ole mitään sen rinnalla, mikä meitä odottaa. Tänään kun olin rukouksessa, mulla on taas sellainen rukousaika menossa, että mä viihdyn tuntikaupalla rukouksessa. Ja se on jotenkin ollut nyt sellaista taas pitkästä aikaa, kun mäkin olen ollut niissä erämaan vaiheissa, niin silloin mä oon vaan niin kuin rukoillut ja mä oon tiedostanut asioita ja Jumala on sanansa kautta mua ruokkinut ja auttanut. Mutta ne ei ole tullut sillä niin kuin tunteisiin asti mulla.
niin kuin erämaan aikana usein on, että Jumala opettaa, että se usko ei ole meillä niissä kokemuksissa eikä se ole niissä tunteissa. Mutta meillä on sellainen ymmärrys, sellainen taivaasta annettu ymmärrys, että me tiedämme, että mikä on niin kuin totta ja mikä ei ole. Jumala niin kuin auttaa meitä ja johdattaa meitä puhumalla meille sanansa kautta ja vahvistamalla sitä myös niin kuin ihan vaikka oman äänensä. Hän antaa tulla kuuluville joko suoraan tai jonkun palvelijan kautta. Mutta nyt mä oon saanut olla niissä hetkissä, kun mä oikein ne kokemuksetkin tulee ja ne tunteet, ja mä oon oikein kokenut, että mä saan virvottua niissä mun rukoushetkissä, kun mä ihan kahdestaan Jumalan kanssa oon ollut. Niin siellä tänäänkin mä rukoilin tämän seurakunnan puolesta ja mä rukoilin kaikkien puolesta, jota Herra mulle antoi niin kuin sydämelle. Ja mä ihan toin niitä sanoja, mitä Jumala mulle antoi rukouksiin. Ja sitten yksi sellainen sana, mikä Herra antoi mulle sieltä oikein, että mun täytyy se tänään täällä sanoa, niin on semmoinen hebrean kielen sana kuin davar. Ja tämä davar, niin se tarkoittaa sanaa. Se on suomeksi sana, mutta se tarkoittaa myös tavaraa, asiaa ja esinettä. Ja siitä meidän tämä suomenkielinen tavarasanakin tulee, kun se on hebreaksi davar. Ja sitten mä rupesin rukoilemaan, että Herra, avaa mulle tätä davar-sanaa, avaa tätä merkitystä, että Herra, mä oon tässä sun edessä, että avaa mulle. Jos mun pitää täällä saarnapöntössä sanoa davar, niin eihän se nyt riittääkö se nyt, kun mä sitten sanon davar. Niin sitten voi, että kuinka Herra vei mut niihin ihaniin hengellisiin näkyihin. Ja mä taas tässäkin hetkessä saan palata, että sinne Golgatan ristille. Ja siellä, kun Herra Jeesus sanoi, että kaikki on täytetty, ja hän antoi henkensä, niin siellä tämä davar-sana tuli niin konkreettiseksi kuin olla ja voi. Seurakunta on siellä Kristuskalliolla, ristijuurella. Se on siellä, missä Jeesus kerran sanoi, kaikki on täytetty. Jumalalla oli pelastussuunnitelma, se salaisuus, mistä Raamattu puhuu. Ja tuolla ristillä, Golgatan ristillä, se sana, se tuli niin konkreettiseksi. Jumalan suunnitelma tuli sanaksi. Jeesus Kristus syntyi jo, ja hän oli Jumalan sana. Niin kuin Johannes meille kirjoittaa evankeliumissa alussa, että alussa oli sana. Ja puhutaan siellä Jeesuksesta, että Jeesus on tämä Jumalan sana, mutta siellä ristillä tämä Jumalan sana avautuu meille evankeliumin ihmeellisenä voimana ja aseena. Minkä tähden Tuonelan portit ei voi voittaa meitä ja meidän seurakuntaamme? Sen tähden, että Jeesus Kristus, Jumalan sana, tämä davar, tuli konkreettiseksi ja hän voitti kuolema, hän ylös nousi. Ja kun hän on voittanut kaiken, hän on voittanut vihollisuuden ja vihollisen, ja me olemme hänessä. Me olemme todella hänessä, Jeesuksessa Kristuksessa. Ja hän on sisäisesti meissä. Me olemme hänen nimessä ja me olemme hänen veressä lunastettu. Jussi puhui täällä myös siitä verisiteistä, niin kuin enemmän näistä, mikä hän puhui näistä maallisista verisiteistä, mutta hän lähti siitä sitten kertomaan, että hän kertoi myös, että on Jeesus Kristus, joka on paljon enemmän, koska hän on niin kuin sovittanut meidät kaikesta synnistä. Niin tässä Herra vahvisti jotenkin tuohon penkkiin mulle sen, että meille on tosi tärkeitä ne verisiteet, perhe ja muut, mihin me ollaan synnytty. Ja meille on tärkeitä ihan kaikki nämä, mitkä tulee suvun kautta. Ja niistä meidän tulee huolehtia. Mutta kuinka paljon enemmän on verisiteet Jeesuksessa, Kristuksessa? Me olemme sidotut
uskovina toinen toisiimme Jeesuksen veren kautta. Jumalan lapsina meillä on verisire toisiimme, ja se on paljon enemmän, mitä mikään maallinen sukulaisuus tai mikään muu voi koskaan olla. Sen tähden meidän täytyy pitää huolta toisistamme. Sen tähden, että jokaisessa meissä uskovassa asuu Jeesus Kristus. Se paha, mitä me toisiamme kohtaan teemme, niin se on piikki suoraan sinne Jeesukselle. Mutta se myös suojaa meitä. Ja mä haluan sanoa tämän sulle, joka olet niissä kipujen keskellä. Ehkä olet saanut jotain haukkumista. Ihmisten piikit ja pilkat on osunut sinuun ja ne on sattunut sinuun. Niin muista, missä on sun osoite nykyään. Se on tuolla, Jeesuksen Kristuksen luona. Silloin kun suhun sattuu, niin sano viholliselle, että kuule, mun osoite on tuolla, laita tuonne nuo postisi. Ei lähdetä neuvottelemaan vihollisen kanssa sinne portteihin. Meidän ei tarvitse neuvotella sen vanhan käärmeen kanssa enää yhtään. Koska tiedättekö, mitä tuo vanha käärme vastustaa? Se vastustaa Jumalan sanaa. Se vastustaa Jeesusta Kristusta, se vastustaa evankeliumia, sen levittämistä. Ja se vastustaa kaikkea sitä, mikä on Jumalasta syntynyt. Mutta koska Jeesus Kristus on voittanut tuon viholliseen. Ja sana sanoo me, että tuonelan portitkaan ei voi meitä voittaa. Tuonelan portitkaan ei voi voittaa Kristuksen seurakuntaa. Niin silloin meidän ei tarvitse enää neuvotella. Ne neuvottelut on kerran siellä Golgatalla neuvoteltu. Ja siellä on kuulunut sana, se on täytetty. Ja tuo sana saa tänä päivänä tässä hetkessä meidän sydämissämmekin puhua ja sanoa, se on täytetty. Pyhä Henki siellä meidän sisällä saa sanoa, kaikki on täytetty. Ja siinä sanassa meillä on syntien anteeksi antamus. Ja siinä sanassa me saamme antaa anteeksi itsellemme ja toisillemme kaiken. Koska meillekin on annettu niin paljon anteeksi. Sen tähden Paavali kirjoittaa sinne korinttilaisille, että jos hän on tehnyt jotakin kohtaan väärin, hän haluaa pyytää anteeksi, mutta myös niin kuin, että antaa anteeksi, jos jotakin on sellaista, vaikka mitä hän ei tiedä, niin sen tähden on tosi tärkeää, että me olemme tai asumme tai mikä se sana, elämme todeksi sitä armoa ja anteeksiantamusta. Että me todella kannamme Jeesuksen Kristuksen verihaavoja meissä ja meidän vaelluksessa. Mistä sellaisen ihmisen tunnistaa? Sen tunnistaa siitä, että semmoinen ihminen, jota Kristuksen verihaavat on saanut koskettaa, niin se menee ja se armahtaa. Pahan vallat piirittää meitä kaiken aikaa ja koko ajan enemmän ja enemmän. Sehän on Raamatussa. Ja sitten lopulta tulee se rauha, kun tämä maailma julistaa, että rauha, rauha. Ja se on ihmistekoinen rauha. Mutta mehän tiedämme, että se ei ole oikea rauha. Oikea rauha on se, minkä Jeesus voi meille antaa. Myrskyjenkin keskellä. Paha vallat piirittää meitä, mutta ne eivät voita. Siinä laulussa sanotaan, yhdessä laulussa, että suullani ylistän Jeesustani. Ja hengen miekka on minulla kädessäni. Ei tuonelaan portitkaan estää mua voi, sillä taistelu on Jeesukseen. Itsessämme meidän on turha taistella.
Jos me lähdemme itsessämme taistelemaan, meille käy kuin Pietarille. Ja sekin on armoa, kun meistä saa ne omat ihmisperustukset lähtee. Ja se perusta, mitä jäljelle jää, se on se Golgatan Kristuskallio. Se on se perustus, joka kestää. Sanankallio. Nyt kun me ollaan siellä itse kukin oman elämämme taisteluissa, mitä ne sitten lie olla kenelläkin, jokaisella niitä on ja me olemme siellä ahtaalla ja meihin sattuu ja välillä me olemme epätoivoisiakin, niin jotenkin mulle tulee nyt sellainen sana tähän, että Jeesus sanoo, että hän haluaa oikein työntää ne meidän esteet sivuun. Ja hän haluaa se, että hänen valtakuntansa saa ottaa meistä enemmän tilaa. Hänen pyhä henkensä saa enemmän ottaa meistä tilaa, avata meissä sitä kaistaa, ottaa niitä takakamareitakin, missä ei ole aina valo päällä. Hän haluaa meidät niin kokonaisvaltaisesti itselleen, ettemme enää katso myrskyjä, emme niinkään katso ahdistuksia ja kipuja, vaan sen kaiken keskellä meistä tulee niin kristustietoisia, että me näemme Jeesuksen Kristuksen ristiin naulittuna, mutta myös ylös nousseena. Ja me tiedämme, mistä apu tulee. Ja me rupeamme kuuntelemaan, mitä hän puhuu meille. Maailma huutaa ja se valittaa ja myrskyjen äänet tulee vielä nyt kovenemaan. Mutta kaiken sen keskellä me jokainen voimme nostaa katseemme Jeesuksen Kristukseen, kaiken alkajaan ja kaiken täyttäjään. Mekin voimme israelaisten tavoin tässä ajassa, nyt on lokakuun alkanut ja lehtimajajuhlat on alkamassa, niin me voimme iloiten ja kiittäen tulla Herran porteille, käydä siitä Jeesus-portista sisään, jos joku ei ole vielä tullut uskoon ja ottanut Jeesusta vastaan, niin sen voi tehdä ja tulla siitä Jeesus-portista sisälle. Mä luen tuolta vielä tuolta toisesta Timoteus-kirjeestä. Täällä luvussa 4, jakeessa 3 puhutaan, että tulee näitä aika, jolloin ihmiset eivät kärsi tervettä oppia, vaan omien himojensa mukaan haalivat itselleen opettajia korvasyhyönsä. Tässä puhutaan semmoisesta ajasta, että enää ei katse olekaan siellä Jeesuksessa Kristuksessa, vaan tulee niitä kaiken näköisiä lihallisia mielipiteitä ja tulee himoja ja tulee kaiken näköisiä lihallisia asioita ja niihin ruvetaan sitten etsimään sellaisia opettajia, jotka Jeesuksen nimessä ja Raamatulla niin kuin puolustaa niitä lihallisia mielipiteitä. Mutta tämä ei ole ollenkaan Herran tahto ja tämä ei ole se tie, joka on sieltä Golgatalta kerran lähtenyt. Meidän täytyy olla hyvin varovaisia tässä ajassa, että se Golgatan ristin sanoma ei hämärry ja että me saamme päivittäin olla siellä Golgatan ristin juurella ja nähdä Jeesus Kristus ylösnouseena. Sitten tuosta samasta kirjasta tai kirjeestä vielä, niin palataan vähän taaksepäin lukuun 2. Mä luen sieltä luvusta 2 muutamia jakeita. Mitä me saadaan nyt oikein Jumalan ravintona suoraan täältä sanasta ottaa vastaan? Mä en lähde näitä enempää selittelemään, mutta mä luen. Otetaan ne hengessä vastaan, koska tää on Raamattu Jumalan sanaa. Ensimmäinen jae. Vahvistu siis poikani, myös tyttöni, siinä armossa, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Jae 3. Kärsi vaivaa niin kuin Kristuksen Jeesuksen hyvä sotilas.
jae 8. Muista Jeesusta Kristusta, Daavidin jälkeläistä, joka on herätetty kuolleista minun julistamani evankeliumin mukaan. Sen julistamisessa minä kärsin vaivaa aina kahleisiin asti kuin pahan tekijä, mutta Jumalan sanaa ei ole kahlehdittu. Siitä syystä kestän kaiken valittujen tähden, jotta hekin saavuttaisivat pelastuksen Kristuksessa Jeesuksessa ja sen mukana ikuisen kirkkauden. Tämä sana on varma. Jos olemme yhdessä hänen kanssaan kuolleet, saamme hänen kanssaan myös elää. Jae 14. Muistuta tästä ja varoita heitä vakavasti Jumalan edessä, etteivät kiistelisi sanoista. Sellaisesta ei ole mitään hyötyä, vaan se koituu kuulijoiden turmioksi. Pyri osoittautumaan Jumalan edessä koetuksen kestäväksi työntekijäksi, jonka ei tarvitse hävetä työtään ja joka jakaa totuuden sanaa oikein. Ja jakeesta 19. Kuitenkin Jumalan vahva perustus pysyy lujana, ja siinä on tämä sinetti. Herra tuntee omansa, ja luopukoon vääryydestä jokainen, joka mainitsee Herran nimen. Suuressa talossa ei ole ainoastaan kulta- ja hopea-astioita, vaan myös puu- ja saviastioita. Toiset ovat arvokkaaseen, toiset halpa-arvoiseen käyttöön. Jos siis joku puhdistaa itsensä kaikesta tuollaisesta, hänestä tulee astia arvokkaaseen käyttöön, pyhitetty isännälleen hyödyllinen ja kaikkiin hyviin tekoihin valmis. Pakene nuoruuden himoja, tavoittele vanhurskautta, uskoa, rakkautta ja rauhaa niiden kanssa, jotka puhtaasta sydämestä huutavat avukseen Herraa. Vältä tyhmiä ja taitamattomia väittelyjä, sinähän tiedät, että ne synnyttävät riitoja. Herran palvelijan ei sovi riidellä, vaan hänen tulee olla lempeä kaikille, kyetä opettamaan ja kärsimään vääryyttä. Hänen tulee lempeästi ojentaa vastustelevia. Ehkäpä Jumala vaikuttaa heissä mielenmuutoksen niin, että he tulevat tuntemaan totuuden ja selviävät paholaisen ansasta, hänen, joka on heidät vanginut noudattamaan tahtoaan. Me ei olla orjia, vaan me ollaan kalliilla verellä ostettuja. Joskus sattuu ja on kipeätä, mutta niissä kivuissa me saamme kuolla itsellemme, me saamme kuolla lihalle. Jos me ollaan Jeesuksessa Kristuksessa saaneet uuden elämän ja ylösnousseet, tai tulemme ylösnousemaan, ja jos me haluamme hänen kanssaan elää, niin meidän tulee myös kuolla. Tässä sanottiin suoraan, tässä jakeessa 11. Tämä sana on varma. Jos olemme yhdessä hänen kanssaan kuolleet, saamme hänen kanssaan myös elää. Elää ikuisesti. Silloin kun sattuu, niin muistetaan se, että se kipu voi auttaa meitä siinä, että me saadaan kuolla itsellemme omille tahroillemme. Ja me saamme Herralta paljon parempaa. Mulla oli eräs asia tässä lähiaikoina, minkä mä jouduin luovuttaa Herralle. Se oli ihan tämmöinen konkreettinen asia. Ja tuli sitten päivä, jolloin mä lähdin viemään sen tavaran takaisin. Ja se oli mulla lainana. Ja Herra sanoi mulle siinä, kun mä kävin omasta ovesta ulos, että sä saat Päivi tämän niin kuin siunaten viedä. Hän tulee antamaan sulle parempaa. Ja mä en uskonut sitä. Mä ajattelin, että en mä uskalla ottaa tällaista nyt vastaan, että mä vaan petyn. Niin ihan sama, tuliko parempaa tai ei, niin mä nyt tämän vien ja siunaten. Ja sitten meni muutama viikko aikaa ja mä sain tilalle jotain tosi hyvää, paljon parempaa. Ja mä en muistanut sitä hetkeä enää, mutta Jumala puhui mulle, että muistat sä Päivi sen hetken, kun sä kävelit ja olit tuon ovella, astuit rappuselle ja mä sanoin sulle, että mä annan sulle paljon parempaa. Niin siinä mä sain kosketuksen taivaasta. Ja mä liikutuin.
Se oli sittenkin Jumalan ääni, joka mulle puhui, mutta mä en uskaltanut ottaa vastaan sitä, etten mä pettyisi. Mutta ei meidän Herraa tarvitse pettyä. Hänellä on antaa meille aina paljon parempaa. Sen tähden uskalletaan luottaa häneen, uskalletaan luovuttaa, uskalletaan laittaa itsemme liikkuvuun, uskalletaan antaa. Myrskyt ja kivut ja kärsimykset voi tehdä meistä sellaisia, että me otamme ne niin kuin itseemme ja me sulkeudumme. Ja se voi viedä siihen, että me emme enää palvelekaan Herraa iloiten. Me jäämme sinne suruun, meitä on sattunut liikaa. Mutta silloinkaan ei Herra meitä syytä. Ei hän anna meille piiskaa silloin, kun meitä sattuu ja me ollaan kipeitä ja me ollaan sivussa. Vaan tiedätte, kun hän on se hyvä paimen, hän tulee rakkaudella. Jeesus tulee ja se ottaa lampaan syliinsä ja hän hoitaa. Hän rakastaa. Hän puhdistaa lampaan. Ja tiedättekö, mitä lampaasta tulee? Elinvoimainen. Uskosta elävä, hengestä elävä lammas. Ja silloin lammas kiittää Herraansa. Ja jotenkin mä uskon, että Herra haluaa tämän meille ihan jokaiselle tehdä. Hän haluaa ottaa meidät syliinsä ja hoitaa meitä. Vahvistua. Ei hän syytä, että sä huono palvelija, että sä et ole tarpeeksi kestänyt. Että silloin kun olisi pitänyt olla paikalla, niin sä oot vaan mennyt ja ollut siellä kotona. Et ole uskaltanut tulla, ehkä mennä Jeesuksen nimessä. Ei Herra sua syytä. Ei Herra sua syytä. Herra haluaa hoitaa. Herra haluaa parantaa. Hän haluaa tehdä meistä sotilaita hänen armeijaansa. Mutta yksikään Jumalan sotilas, ei Pietari eikä Päivi eikä kukaan muukaan meistä, ole omassa voimassansa mikään Jumalan sotilas. Vaan jokainen Jumalan sotilas saa nähdä sen, kuinka omassa voimassa on niin pieni ja vähäpätöinen. Mutta kuinka Jumalan voima voi sellaisessa olla niin mahtavan suuri. Ja mä haluan oikein näillä sanoilla lohduttaa sun elämää. Ja uskon, että se on Jumalan sana, koska näinhän meille opetetaan Raamatussa. Että Paavalikin, kun oli vihainen niille seurakuntalaisille, kun hän oli perustanut sinne sun tänne sitten Välimeren rannikoille seurakuntia, niin sitten hän sanoi, että tuleeko hän piiska kädessä vai kuinka hän tulisi, että kun ette tee mokomat usko. Niin sitten toisessa kohtaa Paavali kirjoittaa, että Herra ei ole sallinut, että hän tulee vielä tykönne, koska Paavali olisi varmaan antanut raipa heilua, mutta kun Jumala esti, että et mene Paavali, kyllä se raipaskas sinne seurakunnan kimppuun, niin sitten Paavali oli kerinyt kelata asioita, ja kun hän lähestyi seurakuntaa, niin hän kirjoitti sinne, että antakaa anteeksi toisillenne, ja semmoinenkin, joka on luopunut ja puhunut teistä tuo pahaa, ja mennyt seurakunnasta kauemmaksi ja kaikkia, niin kun se tulee takaisin, niin rakastakaa sitä. Ottakaa se vastaan, rakastakaa sitä, antakaa sille anteeksi ja näin. Se oli jotenkin musta niin jotenkin mahtavaa tuokin. Ja ihan viimeisenä sitten vielä, mun on pakko lukea toi päivän sana tälle päivälle. Jari laittaa joka päivä Facebookiin uskollisesti. Päivän sanan. Ja tämän päivän sana ei voisi paremmin osua kohdallensa. Se löytyy semmoisesta kohdasta, missä meille puhutaan taisteluvarustuksesta. Ja mä ihan nopeasti, mun on vaan pakko sanoa, kun mä tulin uskoon ja mä olin sitten olevina, niin Jumalan sotilas, mä sanoin, että mä haluan sen taisteluvarustuksen. Ja sitten mulle kerrottiin, että no Päivi, sehän on sitä, että sä vedät niin kuin Jeesuksen ikään kuin päälle. Sitten sä niin kuin puet Jeesuksen päälle. Mä oon, että sitäkö se nyt vaan on, että kyllä tässä nyt on kaikkia muutakin, ajattelin. Mutta en puhunut mitään, vaan otin nöyrästi vastaan sen ja mä sanoin, että no niinhän se kyllä on, että totta kai mä haluan Jeesuksen vetää mun päälle. Ja joka päivä niin kohtaa sen vastaan, että millainen Jeesus oli, niin sellainen mäkin tahdin olla, että niin kuin Et joka päivä niin kun mennä sieltä, no en osaa sitä nyt selittää, mutta joka päivä kuitenkin meidän täytyy uudistua. Että ei me mennä, tänään me mennään tällä armolla, mikä on tänään, mutta huomenna on taas armo uusi. Ja uusi voima ja kaikki, että joka päivä meidän täytyy sanoa Herralle se tahdon. Kyllähän nyt meistä huolen pitää silloin, jos me unohdetaan se, mutta kyllä meidän sitten äkkiä huomataankin se.
Niin sitten mulle kävi sillä lailla, että Herra alkoi oikein niin kuin avaa mulle sitä taisteluvarustusta. Ja nyt mä sain tänä päivänäkin viimeksi sanoa, että Herra, kiitos, että sä oot näiden 14 vuoden aikana mulle opettanut, että se todellakin on sitä, että mä vedän sut niin päälle. Että mä ikään kuin vain sinussa mä Jeesus oon turvassa. Ja tämä lähti siitä, että esimerkiksi Jeesus sanoi mulle siitä suojakilvestä ja mitä mä oon sanaa tutkinut, niin se suojakilpi, se uskokilpi, mikä meissä on, niin se on Jeesus Kristus. Hän ottaa kaikki vastaan, mitä tulee meitä kohtaan. Jeesus Kristus on ottanut kaikki pilkat ja kaikki hän on omissa nahoissansa ottanut, että meillä olisi elämä ja me oltaisiin suojassa. Mutta ihan samoin ne kaikki muutkin puolustusjutskat siellä, ne välineet, niin ne on niitä, mitä vain Jeesuksessa Kristuksessa on mahdollista saada. Ja tänään sitten mä jotenkin niin erikoisella tavalla koin sen, kun mä sanoin, mä sain sen Davar-sanan ja olin siellä ristin juurella, mä näin niitä ihania näkyjä, niin siellä se oli Jeesus Kristus, joka on Jumalan sana. Ja siinä se ikään kuin konkretisoitu se. Kaikki on Kristuksessa. Ja siinä sitten mä sain sellaiset sanat vielä, että se on se hengen miekka. Että myös tämä meidän ainut tällainen, millä me puolustaudutaan, niin sekin on Jeesus. Että hänhän on ihan joka paikassa. Että mikään ei uskovan elämässä ole irrallaan Jeesuksesta Kristuksesta. Ei me ilman Jeesusta, tämä sana on ihan tyhjää, jos me nyt ruvetaan ilman Jeesusta viholliselle täältä paasaamaan. Niin ei siinä välttämättä ole mitään hyötyä. Mutta kun me ollaan uskossa ja Pyhä Henki avaa meille tätä sanaa ja antaa meille oikeat sanat oikeaan tilanteeseen, niin se on se hengen miekka, Jumalan sana, Jeesus Kristus. Niin tähän päivän sanaan nyt vihdosta viimein sitten. Lopuksi, vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevässä voimassaan. Aamen. Sullani ylistän Jeesustani.
kiitän ja palvotaan. Soy la sede.